Terve! Mun nimi on Joona Sotala, mut tunnetaan paremmin nimellä Serral ja mä pelaan StarCraft 2. No mulle pelaaminen on ollut aika semmoinen läheinen osa aina, että veljen kanssa tuli paljon pelattu konsolipelejä ja semmosia nuorempana, justiinsa Xboxit ja noi Halot on jäänyt aika hyvin mieleen, että niitä tuli naputeltua paljon. Ja no, meillä nyt ennen tietysti tuli pelattua vähemmän, kun meillä oli semmoinen pelipäiväsysteemi ja kaikki, niin se oli 2 kertaa viikossa vaan pelejä. Mutta kuitenkin niin aina ollaan tykätty pelata ja kysytty vähän niitä ekstra päiviäkin sitten, että voisiko tänäänkin pelata. No, aika monesti kooppia, että mä itse tykkäsin siitä enemmän, mutta pelattiin me väillä 1-1 ja väillä joku kaveri tuli ja otettiin sitten Free for All-matsia siinä, mutta kyllä mä itse aina eniten tykkäsin niistä koopeista, mutta kaikkea me pelattiin ja väillä mä vaan katoin kun veli pelaskin, että semmoistakin se oli välillä. No, se nyt tuli aika myöhään, että mähän itse asiassa aloitin StarCraft-pelaamisen jo 2010 vuonna, mutta en mä silloinkaan vielä mitään ammattia siitä ollut tekemässä, että se nyt tuli sitten ajan kanssa siinä, kun tuli paljon pelattua, tuli osallistuttu johonkin pienempiin kilpailuihin, ihan kokemusta menin hakemaan vaan. Ja vaikea sanoa, että koska siihen tuli semmoinen ajatus, että se voisi tulla ammattimaisempaa, mutta ehkä semmoiset isot askeleet oli ensimmäisen organisaation saaminen, se toi vähän sitä ammattimaisuutta siihen hommaan. Ja sitten ehkä sieltä kautta tuli myös se, että halu tehdä ammatin tästä. Ja sitten vaan menestystä alkoi tulemaan, niin sitten tuli semmoinen fiilis, että ehkä pitäisikin tästä ammattia tehdä. No mun ensimmäinen organisaatiohan oli Excelon Gaming. Ja se oli semmoinen suomalainen organisaatio. Ja mitä mä sinne pääsin oli, että ne järjesti semmoisen kilpailun, että haluatko pro-pelaajaksi. Ja sitten voittaja pääsi siihen organisaatioon ja mä sattumalta voitin sen. Että siinä oli muutamia ihan hyviäkin pelaajia kisassa mukana, ja mitä mä onnistuin silloin pikkupoikana ne päihittämään. No joo, mä olin joskus 2012-2013, ja se oli aika lyhyt keikka, että se tiimihän kaatui sitten aika nopeasti siinä. Mutta tietysti mähän liityin ensenkin siinä sitten aika nopeasti sen jälkeen, mutta kyllä mä olin koulussa mun ensimmäisten organisaatioiden aikana, ja aina halusin pitää semmoista hyvää tasapainoa, että keskityn molempiin. Ja tietysti se on näistä vähän vaikeaa, kun pitää keskittyä moneen asiaan, mutta yritin kuitenkin semmoista tasapainoa ylläpitää. No, golfia mulla on aina pelattu, että nykyään. No, itse asiassa viime vuosina tuli pelattua vähän enemmänkin, mutta nyt tänä vuonna ei ole ihan hirveästi tullut pelattua, mutta sitä on nyt tullut viimeiset ylikin 10 vuotta jo pelattu jonkin verran sitten. No siis, kyllä mä sanoisin, että mun ensimmäinen iso voitto tuli vasta 2015 vuonna, että en mä sanoisi sitä, haluatko Pro Pelaajiksi-turnausta isoksi hommaksi, mutta sitten 2015 tuli ehkä semmoinen ensimmäinen isompi turnausvoitto. Hyvältähän se aina tuntuu, mutta ei mulla semmoisia massiivisia tunteita koskaan ollut voittamisenkaan, että hyvältä se tuntui ja mähän voitin silloin mun tiimikaverin siellä finaaleissa, niin se oli ihan semmoinen, että oli semmoinen hyvä tunne, oli ainakin hetken parempi. Kyllä mä oon aina tykännyt kilpailla ja aina haluan voittaa, jos me kilpailemaan ruvetaan. Niin se on nyt hyvä tietysti tämän e-sports-uran kannalta, mutta muissa asioissa se sitten vähän harmittaa, että on niin kova, haluan voittaa niin kovasti. No ainahan häviöt harmittaa, mutta niihin on myös opittu, että niitä on nyt tässä vaiheessa tullut jo sen verran monesti, että aika hyvin mä en nykyään ota vastaan, mutta aina se nyt on pettymys ja harmittaa jälkikäteen, mutta aika nopeasti pääsen nykyään niiden yli kaikkien häviöiden. No molemmat vanhemmathan mulla on ollut aina hyvin mukana ja tietysti isä sitten on ollut ehkä vähän enemmänkin, mutta isä nyt halusi vaan katsoa silloin aika alussa jo, että mitä tää on, mitä me tehdään ja halusi siihen mukaan itsekin, että nähdä, että minkälaista tää homma on ja sieltä se sitten tuli ja tietysti ensimmäiset ulkomaan eventit ja noin, niin mentiin aika pitkälti perheen kanssa yhdessä. Että mun velikin pelasi silloin, niin hänkin oli. Ja kaikki 4 mentiin aika pitkälti yhdessä moneen paikkaan. Mutta niin, se on semmoista kivaa tukea ja turvallisuutta tuonut toimintaan aina. No ura on aika lailla samanlainen, mitä se on ollut aina. Että hyvinhän mulla nyt on mennyt kaikin puolin ja tuli tosiaankin se vaihto siinä organisaatiosta. Ensenkaan olin sen 6 vuotta varmaan yhteensä ainakin, ellei jopa 7 vuotta. Ja oli aina mukava olla Ensenkaan, mutta nyt vaan nähtiin sitten järkeväksi, että on aika vähän muuttaa maisemia ja
kattoo uuden organisaation kanssa. Ja on mennyt tosi kivasti Basiliskin kanssa, että kaikki on mennyt hyvin ja toivottavasti tuleekin menee. Ja kyllä mä uskon niin, että on ollut kiva olla tässäkin organisaatiossa. Ja ainakin pelit on alkanut mennä taas vähän paremmin, musta tuntuu. No mun uralla ei nyt semmosia ihan massiivisia haasteita, että aina semmoinen pieni motivaation kanssa taisteleminen on vähän semmoinen loputon haaste, mutta toisaalta mun mielestä mä oon aina kyllä jaksanut harjoitella ja pelata, että väillä tulee vähän semmosia vähäisempiä harjoittelukausia, mutta mun mielestä se kuuluu asiaankin, että ei sitä aina vaan ihan täysin jaksa, mutta muuten niin tuntuu, että on aika hyvin jaksanut aina ylläpitää kaikkea ja kaikki on aika silleen sujuvasti mennyt, että ei ole silleen mun mielestä isompia murheita ollut ikinä. No mun peruspäivä, se riippuu tietysti, että mihin ollaan valmistautumassa, että jos on turnausvalmistautumiskovaa, niin kuin esimerkiksi nytten, onko justiin se on lähtö lähellä. No, mä aina yritän pitää aamun ja illan aika vapaana, mutta se päivä menee aika lailla harjoittelussa, että melkein se koko päivä käytetään siihen ja aamut ja illat jätetään sitten vapaiksi, että se on aika lailla se mun järjestely, että siellä molemmissa, vähän niin kuin siellä loppupäissä ja alkupäässä on vain sitä vapaata sitten. No pääasiassahan se on pelaamista, mutta toki siinä on myös sitä kattomista, että katsotaan muiden pelejä, katsotaan omia pelejä ja yleensäkin sitä ajattelua tulee siihen myös, mutta kyllä mä sanon sitä aina pääasiassa se itse pelaaminen on se tärkein. Justiin se alku, ainakin silloin kun haluaa sitä tason kehittymistä, niin silloin se on. No kyllä mun uran paras muisto ihan varmasti on se 2018 Lisbonin voitto, mikä oli silloin se maailman mestaruuskisat. Ja se nyt oli ei nyt ensimmäinen voitto, mutta kuitenkin ensimmäinen semmoinen jättivoitto. Ja olihan se jotenkin ihan omanlainen kokemuksensa. Että muistan vieläkin, kun siellä oli sitä yleisöä kuitenkin enemmän kuin noissa normaalieventeissä. Ja sitten se nyt oli semmoinen iso hetki koko pelille, musta tuntui. No ei se hirveästi kyllä pelaamisvaihteessa tunnu, että kaikkeen tottuu, että sitä on kuitenkin tehty niin pitkään. Kyllä nyt varmaan silloin alkuaikoina just niin se jännitti pienen, vaikka ei ollut ihan hirveästikään ihmisiä, mutta nykyään sen osaa aika lailla ottaa mielestä pois ja keskittyy vaan siihen pelaamiseen, niin ei se ihan hirveästi tunnu, mutta kyllä mä tykkään kuitenkin pelata, että siellä on sitä jonkin verran ainakin ihmisiä katsomassa. No sitä on tosi vaikea sanoa, että mitä tulevina vuosina tapahtuu, että mä en oikein näe itteeni missään 2 vuoden päässä. Että se on just niin, se tuntuu, että pelialalla mennään aina 1 vuosi kerrallaan ja katsotaan mitä tehdään. Aika just silleen, että ei ole hirveän pitkäaikaisesti pysty katsomaan, kun ei vaan tiedä. Ehkä se liittyy siihen, kun StarCraftikin on vähän silleen, mutta kuitenkin niin en ole hirveän pitkäaikaisia suunnitelmia pystynyt tekemään edes. No mä oon aina sanonut aika lailla samalla lailla, että jos haluaa päästä ammattilaistasolle, niin pitää sitten vaan jaksaa harjoitella. Ja mun mielestä tärkeintä on se, että tekee aina hyvät perustukset ja rakentaa sitten kaiken muun sen päälle, että oppii ne perusmekaniikat, perustaidot ja ne ensin. Ja jos ne saa hyvään kuntoon, niistä on tosi helppo rakentaa kaikki muu sen päälle.